Tänään meillä vieraana Immo Rautiainen. Tervetuloa mukaan. Kiitos oikein paljon. Mukavaa, että pyysit. Mitäpäs miehen elämään kuuluu tätä nykyään? No tätä nykyään, niin mitähän sitä kokonaisuuteen sanoisi, mutta kylläkään ne normaalit perhearki ja työt ja harrastukset ja liikunta täyttää minullakin ohjelmaa. Ja just nyt semmoinen mukava viikko, että tässä viikon verran lomalla, niin oikein rento ja hyvää mieli ja mukava vähän katella menneitä ja suunnitella tulevaa. Onko tällä viikolla vielä tuomari tehtäviä tulossa vai onko ihan puhas lomaviikko myöskin tästä puolesta? No joo, viime viikko oli 4 pelin rypistys, niin tällä viikolla ei sitten ainakaan vielä ole yhtään peliä ilmaantunut, että joskus niitä tulee lyhyemmälläkin aikajänteellä, mutta todennäköisesti tällä viikolla niin ei tuomarointia sitten ole luvassa. Jes, hyvä. Mennäänpä asiaan. Muistan sut jo sieltä itse asiassa ensi kohtaaminen sinun kanssa taisi olla 2006, kun pelasin Vaasan Mailassa ja sinä pelasit Haapajärven Pesäkiiloissa ja itse asiassa ei, kun sitä vuotta aikaisemmin pelattiin noita A-poikien puolivälieriä, taisit pelata olikohan se Tohmajärven nimissä se teidän joukkue, muistaakseni oli, ja tiputtiin teille puolivälierissä. Sitten pelattiin monet kerrat vastakkain ja tietysti mieleen jäänyt ennen kaikkea ne Vimpeli-Sotkamo-kohtaamiset ja nehän ei meille edullisia silloin ollut, että hävittiin monet kerrat putkeen. Mutta en ole ainakaan kuullut, että olisit virallista lopettamisilmoitusta pelihommista tehnyt, mutta ainakin määrittelemättömän pituisella tauolla olet ja kolmikymppisenä jäit sivuun ainakin toistaiseksi noista pelihommista, niin onko poltetta vielä kentille vai voiko tässä lähetyksessä jo ilmoittaa virallisen lopettamispäätöksen? Ja itse asiassa kuitenkin niin pesäpalloilijaksi suhteellisen nuori oli, kun jäit tauolle, niin mitäs tässä taustalla oli sitten? Että oliko vaivoja vai oliko se, että niin paljon saavutettu jo, että oli aika katsoa muita hommia, vai mitä tämän päätöksen taustalla oli? Polveleva kysymys, todennäköisesti polveleva vastauksen, mutta ei kai sitä ehkä sen virallisen lopettamisen suhteen, niin kannattaako sen kanssa kiirehtiä, että ei sitä koskaan tiedä, mitä tämä tapahtui. Ja itse asiassa ajattelin silloin, että jos semmoinen riittävän iso polte tulisi tavallaan palatakin pelaamaan, on se sarjataso mikä tahansa, niin ajattelin, että semmoinen portti siihen on hyvä jättää, että jos semmoinen sytyke tulee, niin se edelleenkin on mahdollista, mutta tästä oikeastaan siihen, että ainakaan vielä niin merkittävissä määrin ei ole mitään poltetta ollut sitten takaisin pelaamaankaan. Varmaan joitakin yksittäisiä hetkiä, että sitä ihan vähän aikaa ajattelee, että siitä saisi tämmöisiä tuntemuksia tai olisipa kivaa kokea tuommoista tai tuommoista kentälle juoksemista johonkin tiukkaan paikkaan. Niitä niin kuin tunnistaa kaipaavansa, mutta sitten kokonaisvaltaisesti sitä semmoista intohimoista urheilua, niin ei välttämättä niin kuin ole siinä määrin kaivannut, että olisi tehnyt mieli palata. Se kokonaisuus, mitä siihen liittyy, että silloin tuli jäätyä tauolle, niin monen asian yhteissumma. Osin loukkaantumiset, olin silloin edellisenä syksynä finaalissa ollut ratkaisupaikka lyödä meille voittojuoksu, ja sitten ajattelin, kun siinä ei onnistunut, että laitetaan vielä all in, että satsataan oikein viimeisen päälle. Katsotaan, että pystyykö sitä tasoa vielä nostamaan, ja oikein raivossa harjoittelua se talvikausi sitten, ja johti sitten varmaan osittain se siihen, että siinä tuli sitten ihan vakava loukkaantuminen, polvivamma, ja oli sitten 3 raajaa 4:stä jo leikattu, niin ajattelin, että ehkä tässä jotakin on syytä muuttaa, että kuitenkin sitten haluaa pystyä liikkumaan ja urheilemaankin varmaan myöhemminkin, niin se oli yksi niin kuin näkökulma siihen. Ja sitten oli tietysti tämmöinen, siinä oli se niin sanottu kakkos-kolmosväli, 20-30-vuotisväli, niin mennyt aika paljon sen pesäpallon merkeissä ja sen pelaamisen keskittymisen suhteen. Oli tavallaan ehkä tunnetta, että pitää sitten niin kuin jotakin muutakin ottaa isompaa osaa siinä elämässä. Se oli aika urheiluehdolla mennyt se, niin varmaan kaipuu sitten vähän tuohon työelämän puolelle ja sitten
perhearkea, että me oltiin asuttu eri paikkakunnilla aika paljon sitten siihen aikaan tuon puolison kanssa. Niistä kokonaisuuksista varmaan sitten semmoinen niin kuin harkinta siihen, että ihan hyvä katsoa jotakin muutakin vähän sisältöä siihen elämään. Joo. Kosti jäi samaan aikaan tauolle, niin funtsitteko niin kuin Kostin kanssa kimpassa näitä juttuja, että vai tekikö molemmat tavallaan niin kuin sen oman päätöksen siinä, vai oliko se vähän tämmöinen, niin kuin, että nyt olisi ehkä molempien aika sitten katsoa muita hommia, vai miten se homma meni silloin? Se taisi mennä kuitenkin niin, että molemmat ehkä omalta kohdaltaan miettivät sitä. Kyllä me varmaan niin kuin jotakin tuntemuksia jaettiin, mutta näyttää vaan, että meillä niin kuin samanlaisia elämänvaiheita tulee yhtä aikaa vastaan, eikä niin, että me niitä suunniteltaisiin, mutta niin kuin samanlainen tuo elämänpolku näyttää olleen ainakin tähän asti, niin sitten se vaan luontevasti tavallaan varmaan molemmilla saattaa kypsyä samanlaisia asioita samaan aikaan. Kyllä. Teidät koko sisarus Katras tunnetaan silleen varmasti hyvän kotikasvatuksen ja saaneena ja tämmöisenä niin kuin, oikein niin kuin mukavina ja sympaattisina ja semmoisina niin kuin hyväkäytöksisinä ihmisinä, ja muistan semmoisenkin, että justi alkukiillaan niin otitte lippiksetkin pois vielä siinä kiilassa, tämmöisiä pieniä juttuja, mistä näkee tavallaan sitä niin kuin arvoja. Mutta sitten niin kuin pelikentällä, muistan itsekin, kun oli lukkarina, niin Kaarella olit sitten muistan Kosti oli vähän semmoinen rauhallisempi siinä Kaarella, mutta sä olit sitten semmoinen lukkarin kaveri monta kertaa, niin tuliko se silleen niin kuin sinusta itsestään ja oliko se ikään kuin silleen niin kuin joukkueen kanssa sovittu rooli ja miten se niin kuin, kävitkö semmoista Jakobin painia siinä itsesi kanssa, koska siviilissä olit varmasti hyvin niin kuin erilainen mitä sitten pelikentällä, että taas tämmöinen polveileva kysymys, mutta niin ymmärrät varmaan mitä haen tässä niin kuin takaa, että miten niin kuin se peli vei sitten mennessä, että oliko se niin kuin tavallaan, tuliko se sinusta itsestään vai oliko se niin kuin annettu rooli? No joo, minä ajattelin sitä sillä tavalla, että varmaan minussakin, tai että minussa on varmaan semmoisia ominaisuuksia, että on sekä sitä rauhallista, että sitten on varmaan semmoista piilevää temperamenttiakin kuitenkin, ja sitten varmaan niin kuin tuo urheilu ja ehkä joskus sitten ympäristökin, niin tavallaan jotkut ominaisuudet vähän enemmän korostuu ja toiset saattaa peittyä, että se sitten niin kuin varmaan jollakin tavalla tuli kasvettua vähän niin kuin siihen, että se on niin kuin osa sitä peliä ja sitten se oma rooli tuli täytettyä sillä kautta, mutta sitten myös yhtä aikaa tunnustan, että kyllä minussa varmaan semmoista, niin kuin, onko se sitten voittamiseen liittyvää himoa ollut vai mihin, mutta niin kuin semmoisia ominaisuuksiakin kuitenkin, että se on varmaan yksi piirre minussakin, että minä sitten olen, niin kuin, jos niin kuin sitä kaaripelistä, semmoista lukkarin psyykkäämistä tai vastustajan psyykkäämistä, mitä onko se jotakin vallankäyttöä tai tämmöistä, mitä se sitten onkaan, niin sitäkin niin kuin, tavallaan osana sitä peliä, niin näen, että on niin kuin sekä kasvettua siihen, että sitten niin kuin myös semmoinen joku ominaisuus itsessä, että se on kuitenkin niin kuin tavallaan, että jos olisi täysin vasten tahtosta, niin ehkä sitä ei pystyisi niin kuin, ihan sama mikä se asia olisi niin kuitenkaan tekemään pitkissä määrin, mutta minä vähän haastan sinua, että olinko se minä se pahempi vai oliko se Kosti, mutta se varmaan vähän vaihteli ja sitten urankin aikana, niin välillä se oli enemmän vallitseva ja välillä niin kuin tosi taustalla, että se oli sitten niin kuin vähän riippuen vuosista ja taisteluista, niin oliko se nyt sitten niin isoa vai oliko se vähän pienempää. Se on niin kuin vaihdellut myöskin, että ehkä hyvä muistaa, että se ei niin kuin missään nimessä ole, ainakaan en koe, että se olisi niin kuin koko ura ehkä ollut samanlaista tai kovin voimakastakaan välillä, mutta tiettyjä hetkiä kyllä nousi mieleen, että on sitä niin kuin sitten voitettu silläkin puolella sitä voittoa tavoitella, sitten se, miten siihen suhtautuu, niin tietysti siinä on vähän sitä hetkittäin se tuntuu ihan oikeutetulta ja välillä se tuntuu siltä, että olisiko se niin pakollista, mutta sehän vähän haastaa sen, että miten kukainenkin sitten urheilu suhtautuu ja mikä siinä niin kuin on oikein tai väärin, onko sitä, kuka sen päättää. Ehkä se on tuommoinen niin kuin tavallaan lajikulttuurillinenkin kysymys ja se oli vähän toisenlaista ja sitten taas sitä on viety toiseen suuntaan, sekin taas toisaalta, sitäkin on ehkä viety siihen suuntaan sen takia, että se on taas sitten niin kuin nostanut joidenkin
menestymismahdollisuuksia ja laskenut toisten. Että vähän niin kuin ajassa elävä tuommoinen sitten tuo, että mikä on hyväksyttyä. Joo. Vai miten sinä itse näet? Niin, en mä tiedä siis. No siinäkin on varmaan niin kuin eri tasoja, että itse on paljon vasta junioripesäpallon kanssa mukana ja itse koen, että tuota, semmoiset niin kuin nuoret lukkarit siellä juniori-iässä, niin minusta olisi niin kuin hyvä ajatella sen pesäpallon parasta ja antaa sen lukkarin niin kuin kasvaa ja miettiä sitä hänenkin kehityspolkua, että sitten jotkut entiset pelaajat saattaa aika koviakin niin kuin vallankäyttäjiä sitten olla ja osaavat niin kuin iskeä oikeisiin kohtiin, jos niikseen niin kuin haluavat, niin niitäkin tarinoita varmaan on, mutta kyllä mä niin kuin ymmärrän sitten, että miesten superpesissä on kilpaurheilua ja tuloksen tavoittelua, että niinhän se varmaan sitten on, että tuomarithan sen määrittää sitten, tai pitäisi määrittää ainakin sitten ne rajat, missä niin kuin liikkuu, että tarvittaessa niin kuin puuttua siihen. Että kyllä mä niin kuin itse myönnän, että itsekin lukkarina oli semmoinen, että tietyssä elämänvaiheessa ja tota, ennen kuin tuli isompaa sisältöä muuhun elämään, niin tuommoinen psyykkaus saattoi sitten vaikuttaa ja niin kuin ne pahimmat, tai ne ei ole edes pahimpia, mutta niin kuin, mikä minuun vaikutti, niin oli justiin tämmöiset niin kuin sarkastiset kommentit tämmöiset, tai ja vähän semmoiset niin kuin semmoiset kommentit, jossa oltiin niin kuin siinä pelin ytimessä, että okei, nyt kärkimies on päässyt jo 3 kertaa väärille, että katsotaan miten pysyy nyt, tai ei ole vieläkään yhtään taktista väärää tullut, että niin kuin sille, että niin kuin sitten se, että jos se menee niin kuin pelaajan henkilökohtaiseen elämään tai persoonaan, niin niistä mä en niinkään niin kuin tykkään, mutta se on taas polveileva vastaus, mutta tuota, superpesissä on tuloksen tavoittelua varten ja tuota, tuomareiden pitää osata sitten määrittää ne rajat, missä liikkuu, mitä hyväksyä, mitä ei. Että jos tiivistää, niin varmaan tuossa aikuistasolla ehkä on se oma vastaus. Se on totta, se menee vähän totta kai tuo, että missä vaiheessa ollaan, mutta on siinä tavallaan kyllä se urheilijankin vastuu, että jos niin kuin tämä ikäinen immoraalta, niin katsoo sitä aikaisempaa immoraaltiasta, niin kyllä sitä niin kuin on tunnistettavissa virheitä ja ylilyöntejä. Ok, mä ymmärrän sen, että se tavallaan vie vähän mennessäänkin, mutta niin kuin, jos sitä keskustelee jonkun toisen kanssa, niin ehkä sitä voi sitten vähän sitä sävyä antaa, että mikä siinä on sitten kannattava ja mikä ei, mutta toisaalta kyllähän meillä lajikulttuurikin on muuttunut vähän poispäin siitä, että ei se tavallaan ole niin kuin ajankohtainen keskustelu sille, että ihan terveeseen suuntaan se on mennyt. Ja itse asiassa muistan tuonkin, että minunkin historiahan on lukkarina ja voin itsekin nuorena, että ei se syöttämisen kanssa ollut aina niin helppoa ja muistan tapahtumia, mistä se varmaan alkoi ja siihen liittyy just tämä tyylinen tapahtuma, että olen toki joskus miettinyt, että onko siinä sitten ollut tämmöisen purkamista sitten siihen kohtaan, että koitetaan vähän muitakin häiritä siinä, varmaan ehkä osata siinäkin. Että. Kyllä. Itselle tuli tästä keskustelusta semmoinen niin kuin mieleen, että puhutaan, niin kuin aika monesti kuullut tälle, että pesiksessä ei ole persoonia ja kaivataan persoonia ja tämmöistä, niin itse ehkä koen, että se persoonan, niin kuin, että siinäkin on tapahtunut tavallaan niin kuin muutos, että niin kuin, aloitetaanpas puhelin pois, että ennen vanhaa persoonia piettiin ehkä semmoisina, jotka räkötti tuomareille ja siihen saattoi liittyä jotakin pelikentän ulkopuolista juttua ja mahdollisesti päihteiden käyttöä tai jotakin muuta, mutta itse koen, että tämmöinen niin kuin persoona, nykypäivän persoona on kiinnostava, että semmoinen, joka niin kuin uskaltaa olla sillä tavalla oma itsensä, että niin kuin asettaa itsensä pelille alttiiksi ja tuulettaa omia suorituksia, sytyttää katsomaan, että miten koet, että ootko samaa mieltä niin kuin mun kanssa, että se, että siinä on tapahtunut niin kuin tavallaan se muutos siinä niin kuin, mitä pidetään niin kuin persoonana. No onhan se näin, ja taittaa siinä kaipuussa menneessä olla sitten just tätä kaipuuta menneessä, että sitä ajatellaan, että asiat oli aikaisemmin parempia ja värikkäämpiä ja sillä tavalla niin kuin mielenkiintoisempia, mutta kyllähän nykyään niin kuin varmaan monipuolisemmin on tilaa olla tosiaan oma itsensä, kun aikaisemmin sitä on ehkä haettu vain sitä tietynlaista tapaa olla tai näyttää räväkkyyttä tai tietyllä tavalla tunteita tai jotakin ylilyöntejä tai vastaavaa. Toki ehkä hankala, kun ei ihan ole elänyt semmoisia aikoja, mitä monesti haikailla, niin sanoa, että mitä sieltä haetaan, mutta varmaan just tämmöistä
tietynlaista värikkyyttä on se, mitä sitä sitten ajatella, että pitäisi vieläkin saada lisää. Enemmän kai kuin koska aikaisemmin kuitenkin persoonat tulee esiin, koska on väyliä ja kanavia ja medioita, joissa niin kuin tulla ja tuottaa sitä sisältöä. Että ehkä sillä tavalla vähän niin kuin myytti tuommoinen niin. Persoon. Kyllä. Sitten varmaan sekin, kun koska on älylaitteet ja pystytään kuvaamaan pelaajan jokaiset reaktiot ja jokainen peli tulee niin kuin ruutupalvelusta ja sitten tavallaan niin kuin vastuu myöskin ehkä sinne yhteistyökumppanit. Tai ajat on ehkä vähän niin kuin erilaiset kuin takavuosina, että mikä on silleen niin kuin järkevällä tavalla niin kuin sitä niin kuin persoonan tuomista esille, että niin kuin itsestä tulee mieleen, että vaikka joku esimerkiksi joku Sami Haapakoski, niin mun mielestä hän on erittäin kiinnostava persoona, vaikka hän ei niin kuin tuomareille räkytä tai muuten, mutta kun hän on sillä omalla erinomaisuudellaan niin kuin kiinnostava persoona, tekee niin kuin aika elettömästi niitä suorituksia, niin itse on taas ehkä sitä mieltä, että niitä persooniakin voi olla niin kuin monen näköisiä, että jotkut on niin kuin erinomaisia siinä omassa suorittamisessa, että on kiinnostavia persoonia, ja sitten on tämmöisiä niin kuin Joni Rytkösiä ja kumppaneita, jotka niin kuin hyvällä tavalla tuomat sitä Juha Puhtimäkiä, tämmöisiä, jotka eivät välttämättä ylitä mitään semmoista hyväksyttyä rajaa, mutta niin kuin ovat silleen niin kuin tosi tunteella mukana ja uskaltavat iloita omista suorituksistaan. Mutta tuosta Sotkamon Jymystä sulla on pitkä pelaajatausta siellä, niin tuli mieleen semmoinen, että jossakin vaiheessa niin Sotkamon Jymy oli semmoinen niin tosi cool, että ne ei niin kuin puhunut mitään siellä kaarella ja pärjäsivät hyvin, ja jossakin vaiheessa tuli, oliko se nyt tarkkispesi sitten, onkohan se Jimi Heikkisen lanseerama termi, niin tavallaan niin otit se, että siinäkin on varmaan niin ollut eri tasoja, niin kyllä siinä oli niin joukkuetasollakin niin kuin erilaisia vaiheita niin kuin siinä niin kuin psyykkaamisessa ja tavallaan siinä hetkessä elämisessä, niin ootko tästä samaa mieltä vai muistatko tämmöisiä eri vaiheita myöskin niin kuin joukkuetasolla? Joo, onhan siinä totta kai. Siis varmaan tavoite ohjaa sillä tavalla tekemistä, että tavoitteena on monesti ollut se, että menestytään ja sitten koitetaan löytää keinot siihen. Sitten se on kuvasta siitä, että minkälainen materiaali on käytössä ja miten se asia niin kuin sujuu. Kylläkä se on se lähtökohta ja mistä ne sitten toiminnat aina on lähtenyt liikkeelle. Kyllä. Jes. Mennäänpäs tuohon tuomaripuoleen, eli toimit syöttötuomarina nykyisin, niin koetko semmoisia, minkälaisia tuntemuksia sä koet tällä hetkellä niin kuin siinä, jos vertaa niin kuin siihen, minkälainen olit niin kuin pelaajana, että jännitätkö pelejä, miten valmistaudut peliin ja muuta, että pystytkö niin kuin arvioimaan niitä niin kuin tuntemuksia, että mitä se niin kuin tuomarointi sulle tässä hetkessä niin kuin antaa? No joo, tuossa kysyit, että onko tehnyt mieli niin kuin palata pelaamaan, niin tavallaan voisin ajatella, että tämä tuomarointi on yksi osa sitä peliä, ja ehkä jos nyt en ihan pelaava, niin koen, niin kuitenkin tavallaan se peli kiinnostaa, niin että ainakin hyvin lähellä sitä pelaamista tälläkin hetkellä on. Ja sitten jos miettii niitä tuntemuksia, niin loppuus aika samansuuntaista se on. Tietty pieni esijännite siihen, että miten se ottelu tulee menemään ja mitä tapahtuu. Ja sitten tavallaan samalla tavalla sillä voi tulla onnistumisia ja epäonnistumisia, niihin liittyviä tuntemuksia, ja sitten kyllä sillä vähän kokee välillä painettakin niistä tuomioista, mikä on sitten saattaa niin kuin pelaamisessakin olla, että siinä pelaamisessakin oli mukavakin, että koki niitä paineita, niin yhtä lailla se, ja sitten tavallaan ne pelit jää vähän seuraamaan myös sitten, että hyvät ja huonot suoritukset, niin kyllä ne jää vähän niin kuin viipymään sinne mieleen, että niitä on sitten vielä mukava vähän palastaa. Että melko lailla ajattelisin, että se on niin kuin, jos nyt ei ihan yksi yhteistä, vähän niin kuin pienemmäksi jää se tavallaan se sosiaalisen puolen, että se ei niin iso ole se ryhmä ja joukko ja tiivistä se homma, että se jää vähän pienemmäksi, mutta itse se peli ja siihen liittyvät tunteet ja tapahtumat, niin samansuuntaisia, mutta ehkä ne äärilaat ei ihan niin isoja ole sitten taas tuossa niin kuin tuomaripuolella. Vähän tasaisempi. Kyllä. Olit ymmärtääkseni semmoinen analyyttinen pelaaja, joka tykkäsi katsoa videoita ja
miettiä sitä omaa pelitapaa, omaa joukkueen pelitapaa, niin onko se samanlaista sulla tuomarina, että katsotko vaikka etukäteen, pohditko vaikka se, sulla on niinku se lukkari lähinnä kenen syöttöä, jokaista syöttöä tietenkin arvioit ja muuta, niin perehdytkö ennen pelejä, kuinka tavallaan siihen lukkarin pelityyliin tai siihen, että minkälaisia syöttöjä, miten se käyttää vaikka matalaa syöttöä ja muuta, tai niin kuin syöttöliikkeet ja tämmöisiä, niin pohditko kuinka paljon ennen peliä aina niin kuin yksittäistä tai niin kuin vastustajajoukkueen, vaan niin kuin pelaavien joukkueiden tätä lukkarin puolta, että miten valmistaudut sillä tavalla niihin koitoksiin? No, melkein voin niin kuin ehkä vähän ottaa pois sieltä, että kuitenkin minä ehkä tällä hetkellä suhtaudun niin kuin lähtökohtaisesti tuomarointiin semmoisena hyvänä harrastuksena ja tapana olla lajissa ja yhteisössä kiinni ja vähän tehdä sitä, että se peli on mahdollista. Ja niin kuin sanoin, niin siellä pelaajauran puolella oli tavallaan se, että oli niitä loukkaantumista ja ajattelin silloin, että nyt olisi hyvä niin kuin jää pois tästä, että ei me liikkaa niiden loukkaantumisten kanssa pyörimistä, että menisi maku koko lajista, että sitten tavallaan tykkää tosi paljon lajista edelleenkin, niin siinä ehkä onnistunutkin, että se innokkuus ja ehkä nyt vielä intohimo jossakin määrin, mutta on niin kuin säilynyt lajia kohtaan ja tykkään sitä kautta katsoa edelleen pesistä paljon, mutta mä oon vähän ehkä keventynyt siitä, että en hirveän analyyttisesti kato monesti kappeleja, vaan enemmänkin semmoisena mukavana pesäpallon viihteenä. Mutta totta kai sieltä tulee sitten ehkä tuohon tuomaripuolelle kuitenkin niin kuin otettua niitä asioita, koska kyllähän sitä seuraa. Ja on tuo lukkaretin syöttäminen on sinällään niin kuin ihan tosi tärkeä osa sitä omaa peliä, että en nyt niin kuin mieti niin, että miten ne käyttää matalaa, mutta katson sitä, että miten ne syöttää, kun katson pelejä, että mikä se on se tekninen suoritus ja siihen liittyvät seikat, onko jotakin puutteita, mitä niin kuin tietysti käyttävät hyväkseen ja sitten, että onko jotakin, mitä pitää itse sitä löytää. Ja toinen, mitä totta kai täytyy, niin kuin, tai on mukava seurata, niin on sitten, niin kuin, että mitä lyöjät lyö, että se myös olennaisesti liittyy tuohon syöttärihommaan, että pitää tavallaan olla myös tietoinen siitä, että mikä se lyöjien repertuaari, että sitten olet mukana niissä lyönneissä, että saat ne kiinni. Mutta sitten nuo, jos on tieto, että on niin kuin semmoinen lukkari, mitä et tunne, niin kyllä sitä sitten tulee käytyä ennakkoon katsomassa, että saat siitä sitten niin kuin kiinni. Ei tarvitse sinne peliin mennä. Siinä on jännä se asetelma, että lukkari aina tietää, mitä se akko tehdä, ja syöttötuomari ei koskaan tiedä, mitä se lukkari akko tehdä, niin pitää siihen vähän tavallaan valmistautua. Että kyllä. Olisit vähän kartalla, että mitä vaihtoehtoja sillä on käytössä. Kyllä. Millainen on, tämä aika laaja filosofinen kysymys, mutta mikä on sun semmoinen niin kuin tuomarointifilosofia, tai onko sulla semmoista, oletko miettinyt, niin kuin, että mitkä on ne sun oman syöttötuomarina toimimisen arvot tai perusperiaatteet, että mä voin kohta niin kuin jatkaa ennen, tai sen jälkeen, kun olet vastannut, niin pari konkreettista esimerkkiä, mutta onko sulla joku semmoinen niin kuin tietynlainen ohjenuora siinä, joka kulkee niin kuin pelistä toiseen? Hankala lähteä ehkä tiivistämään, mutta ehkä jos koetaisi kuvata, että mitä ajatuksia siihen liittyy, niin kyllä tietenkin itse ajattelen tällä hetkellä niin, että se tavallaan se tuomaroinnin ja sen pelaamisen keskiössä on kuitenkin sitten se peli, että mitä se tuomarointi tekee sille pelille, että niin kuin menee vähän niin kuin semmoiseksi yleväksi tasoksi, että totta kai sitten taas se tulee, että minkälaista pelistä kukakin tykkää, mutta minä koitan kuitenkin ajatella sitä tuomarointia niin, että onko se niin kuin tukeeko se semmoista pelin virtausta ja sitä peliä sillä tavalla, että se toimii se peli sekä sisäpelijoukkueelle että ulkopelijoukkueelle. Okay, säännöt antaa raamit siihen, että mitä sillä pitää niin kuin noudattaa, mutta säännötkin on vaan niin kuin kuitenkin se työkalu siihen, että pyritään pitämään se peli niin kuin sillä tavalla hyvin pelattavassa muodossa niille joukkueille. Sitten sääntöjen lisäksi siihen liittyy tietenkin tämmöinen, on vielä niin kuin tapoja, joita ei ole sääntöihin kirjattuna, ja ehkä pitäisi vielä tarkentaakin sitä, että olisi semmoinen playbook, mitä joissakin lajeissa on, että on vielä niin kuin se henki sille pelille sitten sen niin kuin sääntöjen lisäksi. Niin että peli ohjaa tuomarointia, että se pyrkisi
tuomarointi pyrkisi tukemaan sitä, että se peli on sujuvaa. Sitten säännöt ottaa ne raamit ja sitten kuitenkin vielä niin kuin jollakin periaatteita sieltä pitää itse poimia, niin ehkä sitten semmoinen, että niin kuin koska ei ole liian myöhäistä tehdä oikeaa päätöstä, sitä me koitetaan muistuttaa. Sitten, että yritetään nähdä ne tilanteet oikein. Ja sitten itse vielä ehkä hain sitä, että kuitenkaan niin kuin, että se tavallaan se vuorovaikutuskin niiden joukkueiden kanssa olisi semmoista, että se nyt se tuomaristo ei ainakaan varsinaisesti ärsyttäisi niitä joukkueita tai pelaajia. Että se ei sillä tavalla olisi kovin näkyvää, vaan se ryhdytettäisiin vielä siihen, että se olisi sitten niin kuin, että ne pelaajat saa aika optimaalisessa tilassa, että en usko, että jos niin kuin tuomaristo ärsyttää pelaajia, niin se tavallaan tuottaa kovin hyvää peliä pitkässä juoksussa. Niin sitten koittaa sen vielä rytmittää niin, että se olisi niin kuin sillä saa jotenkin semmoista helpon tuntusta niille joukkueille. Siinä toki joskus onnistuu paremmin, joskus huonommin ja ehkä nuo ristiriitatilanteet, eli kun mennään sitten sitä syöttöä tuomistamaan, mikä on minusta ehkä se kaikkein hankalin osa sitä tuomarointia, niin ne sitten monesti haastaa ja niissä on eri näkemyksiä sitten siitä, niin se, että se on joskus voi näyttää siltä, että tässä nyt ei kyllä onnistuttu noissa tavoitteissa, mutta semmoista taustavirettä siellä niin kuin ehkä jos pystyn tästä äkkiseltä sanomaan, niin tuommoisia asioita siellä sitten ehkä niin omassa ajattelussa taustalla on. Joo. Toi on niin kuin mielenkiintoinen keskustelu toi ikään kuin se sääntökirja ja sen antamat raavit ja sitten se, niin kuin se pelihenki, että ei, mä oon ainakin niin kuin tähän päivään mennessä tai viime viikkoihin mennessä ollut tavallaan niin kuin sitä mieltä, että kyllä sääntökirjan pitäisi olla niin eksakti, että se niin kuin antaa niin kuin mahdollisimman tarkat niin kuin ne että miten, mikä on sallittua ja mikä. Mä ymmärrän niin kuin toisaalta ton niin kuin pelin henki ja muuten, mutta sitten siinä saattaa käydä vaan sillä tavalla, että joku tuomari lukee sitä pelin henkeä täysin niin kuin eri tavalla kuin toiset, että sillä tavalla mä en sinänsä tykkää tämmöisestä linjaus sanasta ja kysyllä, että mitkä ovat tämän kauden linjaukset ja mitkä ovat nämä, ja sitten linjauksiin saattaa tulla muutos, mutta se on aika mielenkiintoinen keskusteluaihe, että tulee vaan niin sano vaan. Niin, kieltämättä on, ja siis totta, ok, mä ymmärrän hyvin tuon, että tiukasti sääntökirjan mukaan, mutta sitten siinä on se hankaluus, että voidaanko me ihan kaikki kirjoittaa säännöksi? Ja sitten sinne tulee se, että jos kaikki kirjoitetaan säännöksiä pilkulleen, niin onko sekään niin kuin hyvää tuomarointia, jos niitä noudatetaan joka ainoassa tilanteessa ihan orjallisesti, vaikka liittyen varoituksiin tai estämisiin. Ja sitten kun meillä on vielä semmoinen, sanoisinko, että hetkittäin niin kuin arvostelulaji tai arviointilaji, että vaikka syöttöön liittyvät tekniset niin kuin haasteet, syötön korkeus, sitten tietyt estämistilanteet, tämmöiset, että se niin kuin sen yksinkertaisen sanallisen muotoon kirjoittaminen on tosi vaikeaa, ja sen jälkeen, vaikka se olisi kirjoitettu niin sitten pitäisi kuitenkin ihmissilmällä pystyä se havaitsemaan, niin se niin kuin tavallaan asettaa sinne sen haasteen, että jotakin pitää jättää myös niin kuin siihen tavallaan siihen tuomarin harkintaan. Mutta joo, ymmärrän tuon haasteen, että onko joku pelihenki niin kuin hyvä asia tai ei, mutta ehkä jos siinä pohjalla on se luottamus, että ne tuomarit pyrkii oikeudenmukaisuuteen ja semmoiseen niin kuin sujuvuuteen ja sitten ne on puolueettomia, niin sinne, silloin sillä ehkä hyväksytään myös sitä, että niiden tulkinnoillekin annetaan se, niin kuin se painoarvo, että no ne tekee sen päätöksen, mitä nämä säännöt tässä niin kuin mahdollistaa. Ja tuli mieleen, että tämä meidän haastatteluna hoitetaan keskiviikkona ja eilen viimeksi olin pelitapahtumassa, otin tuon niin kuin esille tavallaan sitä omaa tuomarointifilosofiaa ja että niin kuin joukku, että olisi niin kuin helppo pelata ja tai ettei tulisi niitä erimielisyyksiä. Mutta tuosta itsekin, kun olen niin kuin lukkarina aina käynyt, tai siis suurimman osan urastani ollut, niin ja taas mennään tähän sääntökirja versus pelin henki, niin se mua on niin kuin ärsyttänyt aina, että kun sääntökirjassa lukee, että metrilukkarin päylään puolella on hyväksyttävä syöttö, niin valitettavasti niin kuin se menee monesti sille, että se vaadittava syöttö on niin kuin se metri 10-20 ja sitten sanotaan, että okei, nyt oli hyvä, kun linja pitää ja se on tärkeintä, että linja pitää, niin se mua on niin kuin aina
aina niin kuin ärsyttänyt se tavallaan niin kuin se, että miksi se metri ei kelpaa, kun se lukee niin kuin sääntökirjassa. No, oletko sinä ajatellut, mitä sille pitäisi tehdä? No siis joo, mä oon siis sitä mieltä, että taas tullaan siihen, että mitä varten, että mikä on niin kuin tuomaroinnin tehtävä, niin minusta tuomaroinnin tehtävän tavallaan, niin kuin, että mennään sääntöjen puitteissa ja sitten niin kuin mahdollistaa se peli ja sillä tavalla, että se antaa, koska lukkareiltahan on vuosien saatossa viety tosi paljon niin kuin aseita pois omasta mielestäni, osittain varmaan niin kuin turvallisuusnäkökulmasta estämissäännöt muuta, mutta jos miettii sitten niin kuin nippusyötöt muut ja alkuasennot ja niin kuin syöttöliikkeet, mutta mä en tästä haluaisi niin kuin luopua. Ja mulla on semmoinen tuntuma, mä en tiedä onko mä oikeassa vai väärässä, mutta tuntuu siltä, että syöttötuomarit ajattelee sen sille, että se on heille helppo peli tuomita. Se, että sitten se linja hilataan sinne metri 10, metri 20, se on hänelle helppo tuomita. Mun mielestä se ajatusmalli pitäisi olla se, että se on niinku pelaajien peli. Että niinku pelaajan pitäisi olla hyvä pelata sitä peliä. Tuomarin pitää olla niin hyvä siinä tilanteessa, että hän pystyy sitten tuomitsemaan niitä syöttöjä sitten niinku sääntöjen puitteissa. Mä oon joskus miettinyt, että miten tuohon metriin on päädytty ja mikä se on niinku määrittävänä rajana se metri. No ihan varma, mutta luulisin, että se on ehkä päädytty sen perusteella, että se on mukavan pyöreä lukumäärä. Että se on niinku eksakti tarkka luku ja se on siinä. Sitten mä oon miettinyt sitä, että olisiko siihen päädytty semmoisena aikana, jolloin lukkarit ei ole vielä vaikka syöttöliikkeen nopeutta tai lyhyyttä vienyt ihan maksimiin tai alkuasentovaatimukset on ollut toisenlaiset. Ja jos katsoo vanhoja pelejä, niin musta se silloin, missä metri on ollut joskus kyllä aika korkea metri, mutta niin kuin tavallaan, että siihen on päädytty niin kuin ehkä sen takia, että siihen on haluttu tarkka luku, mutta sitten minä vähän haastan sitä, että toimiiko se, niin kuin sen pelin kannalta se metri ihan parhaalla tavalla, ainakaan niin kuin nykyaikana, kun lukkarit paremmin ja paremmin repii vähän kaikesta sitä aikaa poikkeen. Se, miksi siihen varmaan niin kuin pääasiallisesti syöttötuomarit saattaa tuomita pikkusen korkeammalla, niin näkisin kaksi niin kuin olennaista syytä, että varmaan jossakin vaiheessa niin tuomareillakin on tavallaan kilpailua siitä, että ketkä pääsee pitemmälle ja siihen liittyy sitten otteluvalvoja, niin varmaan jossakin vaiheessa se otteluvalvonnan painopiste on ollut siinä, että protestoiko sisäpelin joukkueen annettuja tuomioita. Niin jos sinä hilaat sinun syöttöä korkeammaksi, niin totta kai se sen vähemmin protestoi se kaari ja sinä saat parempia palautteita, että no sisäpelin joukkue oli tyytyväinen syöttötuomarin työskentelyyn. Ja sitten se otteluvalvonnan palaute on se yksi. Sitten se toinen on, että siinä on kuitenkin niin kuin mahtava puu ja kuoren välissä olo tilanne siinä, että sulla on se ulkopelijoukkue, joka yrittää ottaa aikaa pois siitä etenemisestä, ja sisäpelijoukkue, joka pyrkii taas sitten saamaan aikaa sille eteneelle lyömään. Ja siinä kaarella on 14 äijää sen sisäpelijoukkueen puolelta vaatimassa siihen syöttöön jotakin. Sitten se lukkari yksinä on käytännössä siinä monesti protestoimassa sitten niin kuin sitä ulkopelijoukkueen puolesta, niin kyllä minä näkisin, että se, niin kuin se tavallaan se, kyllä se kaarenkin toiminta vaikuttaa siihen sitten ja se sisäpelijoukkueeseen. Ja kun näiden johdosta on sitten totuttu siihen, että saatetaan lyödäkin suht korkeasta syötöistä aina, kun se linja on vähän vaihtelee syöttötuomareita, niin kyllä oma huomio on, kun joskus on aika lähellä sitä metriä pyrkinyt tuomaroimaan ja joskus varmaan ehkä vähän alle, joskus vähän päälle, mutta mitä lähemmäksi mennään sitä metriä ja mitä heikommaksi sisäpelijoukkueen taitotaso laskee, niin sen huonommaksi se sisäpelikokonaisuutena niin kuin laskee, koska ei ole totuttu pelaamaan niin kuin semmoiseen linjaan eikä totuttu lyömään siihen, niin kyllä se niin kuin auttamatta vaikuttaa tosi paljon siihen suoritusvarmuuteen sitten. Niin siinä mielessä mietin, että se on sille ulkopelijoukkueelle hyvä se metrin juttu, mutta sitten niin kuin, että ainakin jos se lähdettäisiin kokonaisuutena viemään vielä alaspäin, niin se vaatisi kyllä sen, että se tehtäisiin niin kuin tavallaan kautta linjaa ja sitten sitä miettiä, että pitäisikö se ehkä toteuttaa jollakin teknisellä apuvälineellä, jos se haluttaisiin siihen absoluuttisuuteen. Mutta eikö se aika mielenkiintoisen jännitteen kuitenkin luo noihin peleihin, että siinä niin kuin on silmänvarastakin tulkintaa suht mukavasti siinä sekä siltä kaaripelaajilta että sitten syöttäriltä että lukopelijoukkuilta. Ehkä mä en sitä sinne tekniseen suuntaan menisi viemään, mutta
joskus kyllä mietin, että onko se metri ihan optimi, että pitäisikö sieltä sijoiden teknisestä puolesta antaa jotakin vähän tilaa, mutta samaan aikaan sitten nostaa ehkä vähän sitä syöttöä, mutta taas sitten se, että syöttö pitää olla vaikka 1,20 m, niin sekin on vähän hassu raja sitten ruveta niin kuin ilmaan piirtämättä. En mä tiedä, minä en välttämättä niin kuin lähtisi kuitenkaan mitenkään radikaalisti muuttamaan sitä, että tavallaan ok, siinä on se, että pitäisi olla metri ja se varmaan vähän yli, mutta sanoisinko, että ei se ehkä huipputasolla enää kovin hirveästi ole yli sen metrin ja näyttäisi ainakin siltä, että se enemmän ja enemmän on niin kuin kohti vähän sitä samempaa menossa, että suht niin kuin tiukoillakin linjoilla superpesiksissä minusta tällä hetkellä kyllä monikin syöttötuomari tuomaroi. Kyllä. Itse vaan niin kuin mietin, mä vähän niin kuin haastan sun sitä, että miten niin kuin ennen vanhaan pelattiin, niin kyllähän se metri on niin kuin sääntökirjassa ollut, en tiedä kuinka monta kymmentä vuotta, vaan onko se ollut sieltä ihan niin kuin siitä lähtien, kun ensimmäiset säännöt luotiin, mutta kun silloin ei vaadittu alkuasentoa, ei ollut syöttöliikejuttuja, ei tarvinnut jossakin vaiheessa lähteä lautasen päältä, että niitä on niin paljon niin kuin otettu niitä välyksiä pois sen niin kuin lukkarijutusta, niin mä haluaisin, niin kuin, että tämä edes niin kuin säilyisi. Että sitten jos vaaditaan tosi pitkä alkuasento, pitkä syöttöliike, ja sen jälkeen sun pitää vielä syöttää 1,20 m, niin tulee vaan niin kuin semmoinen kädetön, niin kuin avuton olo, että sä et voi pelata sitä peliä. Että niin kuin tulee tosi semmoinen, niin kuin, että sitten etenijät on niin hyviä nykyään, että sitten ne vaan niin kuin juoksee pesävälit niin kuin lyhyillä näpeillä sen jälkeen, että jos sulta niin kuin kaikki viedään, niin kuin, tämä on nyt niin kuin kärjistetystä, mutta jos niin kuin kaikki viedään pois, niin. Mutta tämä on taas sitä, että kun minä olen lukkari ja tuomaria ja siellä on sisäjoukkoja ja muuta, niin tätä pystyy niin kuin pyörittelemään monesta eri vinkkelistä. Joo, mutta kyllä mä ehkä sitten niin kuin katsoisin, että onko meillä niin pitkiä asentovaatimuksia tällä hetkellä, tai vaaditaanko me kovin pitkiä syöttöliikettä. Mm. Ja onko se olennaisesti yli sen metri se tämänhetkinen linja? Että minä näkisin, että ei sillä kyllä, niin kuin, no siis se on taas minun mielipide, mutta minusta niin kuin kautta linjan, niin kyllä niin kuin minun mielestä lukkareilla on kuitenkin tällä hetkellä myös edellytyksiä niin kuin pelata ja käyttää niitä aseita. Ja sitten täytyy muistaa vielä, että siellä on myös se kaari, joka ei välttämättä, kun katsoo, niin ole kovin hyvä aina huutamaan niitä vääriä, vaikka sillä syötettäisikin niitä vääriä. Että eihän se, vaikka joskus tuomittaisikin väärä, niin tarkoita, että niitä ei voisi käyttää. Kyllähän katsoi tuossa läheltä jonkun Janne Heimosenkin pelin, niin enemmän siellä oli niin kuin lähtökohtaisesti vääriä syöttöjä kuin oikeita syöttöjä, mutta kukaan ei huutanut mitään. Kuitenkaan tavallaan se, vaikka sillä se linja olisi tiukka, niin se kaarenkin käytös kuitenkin vaikuttaa siihen, että mitä sillä kannattaa niin kuin käyttää. Että eihän se kahliista lukkaria, eihän se estä käyttämästä niitä asioita. Just näin. Ja hyvä lukkari osaa. Tietysti vaikka niin kuin linja ja vaatimukset on mitkä hyvänsä, niin sitä kilpajouksuahan se on. On kaarta ja syöttötuomaria. En tiedä, onko se vastaan, mutta heidän kanssaan sitä yhdessä niin kuin, vähän niin kuin pelataan ja haetaan sitä että miten pystyy sitä pelaamaan. Sitten niin tuli vaan niin kuin mieleen se, että otit esille tuon, että jos se on niin kuin se tiukka metri ja muuten, että sitten se vaikeuttaa mahdollisesti sisäpelijoukkojen pelaamista, niin taas mä vähän niin kuin haastan. Mä nyt vähän niin kuin, toivottavasti nyt ei mene tämmöistä jänkäämiseksi, mutta mun mielestä sisäpeli suhteessa ulkopeliin on kehittynyt niin kuin viime vuosina enemmän. Niin kuin, että on tullut toki ulkopeliin, on tullut uusia elementtejä, kuviomuutoksia ja muuta, mutta niin kuin se sisäpelin lajitehokkuus on nykyään, että parhaat etenijät on niin nopeita ja parhaat lyöjät lyövät niin kovaa, että pystyvät pelaamaan sen kautta, uhan kautta tiputtelemaan niin kuin pieniä, niin se vaan niin kuin tuli tavallaan niin kuin mieleen, että varmaan se on niin kuin katsojille ja suurelle yleisölle niin kuin kiva, että tulee paljon juoksuja ja muuta, mutta muistutan tässä vaiheessa sen, että sisäpeli suhteessa ulkopeli on kehittynyt tosi paljon niin kuin viime vuosina, että niitä tavallaan niin kuin tän enempää ainakaan niin kuin vietäisi niitä aseita sitten lukkarilta pois. No joo. Vielä sanoisin, että minusta se syöttöjen niin kuin keskimääräinen korkeusvaatimus on kuitenkin viime vuosina niin kuin laskenut, joka on varmaan niin kuin ollut ihan hyvä linja. Ja sitten, jos vielä edelleen, niin tavallaan se on sitten niin kuin kokonaisvaltaisen koulutuksen kyse, että miten me saadaan kaikkien linjat suht lähelle sitä samaa.
Periaatteessa se jollakin teknisillä apulaitteilla olisi suht helppoa, että otetaan joku lasermittaus ja korvanappi ja sitten kun se ylittää se viiva, niin se piippaa ja syöttäri sen tietää ja kaari huuttaa tai ei huua, mutta syöttärillä on aina absoluuttinen tieto, että onko se väärä vai ei. Tällä niin kuin helppo teknisestikin toteuttaa. Mutta häviäisikö siinä samassa sitten jotakin tästä lajin luonteesta kuitenkin, johon kuuluu tämmöinen turpakäräjöinti ja protestointi jossakin määrin. Se on minusta ihan niin kuin, ainakin näin tämmöisen vanhan kulttuuriedustajana niin ihan viihdyttävä osa sitäkin painia siinä niin kuin pelin kulussa. Joo. Itse olen niin kuin miettinyt sitä tavalla, että kun syöttötuomareita koulutetaan ja muuta, niin varmasti sitä ollaan niin kuin jossain määrin niin kuin tehtykin, mutta että sitten tuodaan niin kuin lukkareita paikalle ja sitten vähän niin kuin yhdessä arvioitaisiin niitä syöttöjä, että olkoon nyt sitten metri tai metri 5 tai metri 10, mutta kuitenkin, että niin kuin tärkeänä, että mä oon tässä nyt tuonut esille sen, että tai tämän ajatuksen, että kun sääntökirjassa lukee se metri, niin, mutta että kuitenkin, että se olisi lähellä sitä metriä, mutta sitten ne niin kuin tuomarikohtaiset erot ei olisi ainakaan kovin isoja, niin tuo syöttötuomarit yhdessä paikalle ja lukkareita paikalle nostelemaan syöttöä yhdessä vähän niin kuin arvioitaisiin niitä, että mikä se, niin kuin se hyväksytty syöttö niin kuin voisi olla. Se on niin kuin, paitsi se, että niin kuin se, että jos se menee pitkästi yli metrin se vaadittu syöttö, mutta toisekseen sitten se, että jos pelistä toiseen se on vähän niin kuin erilainen se juttu sitten, että mikä kelpaa yhdessä pelissä, niin ei sitten seuraavassa pelissä kelpaakaan, niin se on ehkä se toinen asia, mikä itse on niin kuin harmittanut tässä vuosien saatossa. Siihen liittyy totta kai haasteita siihen, että miten ammattimaisesti me pystytään tätä puolta lajissa toteuttamaan. Mm. Niin kuin sanoin itsekin, ihan reilustikin myönnä, että toki suhtaudun ihan niin kuin intohimoisesti ja sitten kun ollaan kentällä, niin parhaani mukaan ja kunnianhimoisesti suorastaan siihen, että miten tuomaroidaan, mutta sitten niin kuin se asettuu kuitenkin semmoiseen niin kuin osioon, että harrastukset. Että se niin kuin haaste tulee varmaan siinä, että miten me saadaan innokkaita ja intohimoisia tuomareita mukaan lajiin ja sitten miten me pystytään niin kuin kokonaisuutena kustannustehokkaasti kouluttamaan kaikkia ja mitä voidaan vaatia versus, että mitä niin kuin, mikä se, niin kuin se käytetty aikapanostus vaade vaikka on siihen asiaan. Niin totta kai tämmöinen, lähtisin itse kuitenkin siitä näkökulmasta, meillä on niin kuin hyvässä kasvussa oleva laji ja musta tuo tuomaritoimintakin on niin kuin mukava tapa olla lajissa kiinni ja ehkä että me saadaan nostettua, niin tavallaan se tasapainoilu sen kanssa, että paljonko me voidaan lisätä vaatimuksia versus, että on hienoa, että saadaan ihmisiä tuomaritoimintaan mukaan, niin se pitää kuitenkin säilyttää sillä tavalla niin kuin kiivana se suhde, että saataisiin pitkään tuomaroivia ja vaikka matalammilla tasolla tuomaroivia, että saataisiin niin vaan tavallaan sitä tuomarointimassakin, että varmaan jossakin alueella on suorastaan jopa kriittistä sen kasvun kannalta se, että vuosina saamaan niin riittävästi tuomareita siihen toimintaan, että pystytään niitä pelejä organisoimaan. Mutta varmaan se tuossa S-tasolla sitten, jos ihan supervisiksen kannalta mietitään, niin on jollakin tavalla toteutettavissa. Täytyy kehua ja nostaa hattua, että kyllä meillä niin kuin tuomaripuolellakin on koulutustavoitteita varmasti eteenpäin suuntautuneisuutta. Siis sille sitä, ne pyrkii sitä miettimään, mutta siinä sitten tavallaan tuo resurssointi on se haaste, että miten me ympäri Suomea saadaan ihmiset niin kuin kohtuntumaan. Ja ehkä ajankäytöltä tehokkaampaa on vielä niin kuin ollut keskittyä sitten etäkoulutuksella monen muun asian, mitä taas voidaan sitten tukea sitä tuomarointia ja tuomarointiuraa. Varmaan se tuo syötön korkeuden harjoitteleminen ja arviointi niin kuitenkin aika niin kuin syöttötuomarin vastuulla tällä hetkellä, että miten se kukakin, mutta kyllä se minusta näyttää siltä, että se niin kuin kautta linjan, en nyt ehkä ihan sano 100%, mutta niin kuin kokonaisuutena niin se tuntuu, että se on niin kuin kehittynyt. Useammalta tasolta vielä sitä, niin siinä voi olla sitten isompaa eroa, mutta jos katsoo vaan niin kuin mitä pelejä katsoo, sen Joo, ja itsehän puhuin nimenomaan tästä niin kuin superpesis niin kuin huipputasosta, että ja niin kuin sille, että eihän me niin kuin se on aivan äärettömän niin kuin tärkeä voimavara koko lajille, että kun harrastajia tulee lisää, niin tarvitaan totta kai lisää valmentajia ja niin kuin lisää tuomareita ja
mä ymmärrän sen vallan hyvin, että sekin on niin kuin kasvuprosessia heti, että voi olla valmis, eikä sitä voi niin kuin vaatikaan, ja se pitää niin kuin joukkuetta ja pelijohtaja peleäänkin niin kuin muistaa, että ne aloittelevat tuomarit ovat harjoittelemassa sitä juttua, ja se kannattaa niin kuin pitää mielessä myöskin sitten, minkälaista palautetta heille annetaan, ettei käy silleen, että tuut ensimmäiseen peliin ja saat valtava ryöpytyksen ja lähdet itkeen kotiin, etkä tule koskaan enää tuomarointiin, niin eihän me semmoisia tilanteita missään nimessä niin kuin haluaa. Että nimenomaan sitten tämän huipputaso, että miten se voisi ehkä sitten toteuttaa. Ehkä me voitaisiin joku kulttuuri luoda sitten, että niin kuin, eihän me hirveän aktiivisia palautteen keräjiä ole, että se vähän jää niin kuin jokaiselle oma opponoinnin varaa ja jonkun verran toki otteluvalvontaa, mutta varmaan vielä voisi olla lajissa niin kuin parempaa kulttuuria sen suhteen, että sitten niin kuin keskusteltaisiin siitä pelistä pelaajien, tuomaristojen ja joukkueiden kanssa. Silleen se arvokas asia ehkä edistettäväksi, että mitkä ne, niin kuin ne pelaajien ja lukkareiden käyttäjäkokemukset on, koska kyllähän sielläkin on niin kuin varmasti näkemyksiä ja kokemuksia. Ja sehän on ihan irti siitä, mitä itse saa sitten tietää. Että pitäisi joku tämmöinenkin aktivoitua tekemään, mutta se on vaatisi oma hommansa sitten. Aivan, aivan. Pelaajillahan on monesti esikuvia ja semmoisia pelaajia, ketä ne seuraa tosi tarkasti, niin onko sulla semmoisia niin kuin syöttötuomareita tai muita tuomareita, kenen pelejä sä niin kuin seuraat vapaa-ajalla niin kuin muita enemmän, tai onko sulla semmoisia niin kuin syöttötuomarin esikuvia ikään kuin ollut tässä tai muuten, tai niin kuin seuraatko paljon niin kuin muiden syöttötuomarien työskentelyä sillä silmässä, että haluat itsekin tässä hommassa vielä niin kuin mennä eteenpäin? No, ehkä ei suoria esikuvia, mutta kyllä minä totta kai se, kun pelaajasta tuomariksi, niin on se muuttanut vähän sitä tapaa, miten katsoo pelejä, että kyllä sitä niin kuin nykyään katsoo, niin kuin miten tuomarit sijoittuu ja minkälaisia asioita ne syötöstä vaikka näkee, sitten miten ne liikkuu siinä kentällä ja sitten sitä yleistä olemusta ja näyttöjä. Että kyllä niitä niin kuin seuraa ja sieltä on joiltakin tuomareilta pyrkinyt jotakin poimimaankin sitten siihen omaan toimintaan. Että totta kai aina kannattaa käyttää hyväksi, että kun näkee muut on ajatellut asioita, niin sitten voi niin kuin yrittää sieltä päästä kiinni siihen ja ehkä kehittää sitä omaa hommaa. Yeah. Mutta ei tavallaan ehkä semmoista esikuvaa, että päinvastoin en sitä itsekään välttämättä osannut tuomarilta kohtaan kovin arvostavaa olla sitten silloin ura-aikana. Tai tavallaan osas, mutta tavallaan sitten sen pelin aikana niin saattoi antaa aika hyvin painettakin siihen tuomaristonkin. Että ei ehkä siinä päässyt semmoisia niin sanottuja esikuvia syntymään. Niin, kyllä. Mutta katso, eikö kaikki katso? Katsot kai sinäkin sitä, että miten tuomaristo toimii pelissä. Ja totta kai, se on niin. Olennainen osa sitä pelitapaa, niin totta kai, ilman muuta. Miten teillä superpesistuomareilla, niin onko teillä jonkinlainen keskustelufoorumi tai tämmöinen, että mitä te käytte niin kuin kauden aikana, vaikka onko teillä joku syöttötuomarien oma WhatsApp-linki tai jotakin palavereita tai muuta, missä te niin kuin arvioitte myöskin ja keskustelette itse siitä niin kuin tavoitteena tietenkin niin kuin se, että tuomaritoiminta kehittyisi ja tuomaritoiminta olisi suhteellisen niin kuin tasalaatuista keskenään, vai onko se lähinnä niin kuin tavallaan se, että otteluvalvojilta tulee se palaute ja sitten taas mennään niin kuin seuraavaan peliä kohti sen palautteen ja omankin arvioinnin ohella, vai minkälainen keskustelukulttuuri teillä on niin kuin muiden huipputuomareiden kanssa tällä hetkellä? Tavallaan ehkä vähän niin kuin ulkopäin tähän tulleena, niin minä uskaltaisin arvioida, että minun kokemus siitä, että tässä on niin kuin tuomaritkin kesken ollut aika semmoinen jopa ehkä kilpaileva niin kuin kulttuuri sen suhteen, että totta kai varmaan kaikki haluaa tuomita mahdollisimman pitkälle syksyyn ja sitä arvostusta on ehkä osoitettu eniten niin kuin siihen suuntaan, ketkä on syksyllä ja kovia ja parhaimpia, niin ehkä se vähän näyttäytyy tämmöisenä vieläkin tämä tuomarikulttuuri, että siinä on tavallaan se synnyttää semmoista sisäistä ehkä kilpailua ja sitä ei ole osattu täysin kanavoida siihen, että se niin kuin käytettäisiin sen suhteen, että sitä kokonaistasoa nostettaisiin, vaan se on enemmänkin siihen, että varmaan niin kuin jokainen pyrkii sitä omaa toimintaa maksimoimaan, mutta ei mennä hirveän hyviä rakenteita oppia siihen, että
vaihdettaisiin vaikka niin kuin näkemyksiä ja annettaisiin palautetta sisäisesti. Menee niin, että ketkä haluaa, niin ne sitten varmaan keskenään aktiivisesti tai vähemmän aktiivisesti soittelee tai kysyy ennakoita tai palautteita. Että ei semmoista niin kuin johdettua sisäistä opponointia ole kyllä tällä hetkellä ollenkaan. Voinko tulkita, että et pistäisi pahitteeksi, vaikka tämmöinen tähän suuntaan vietäisi eteenpäin sitä tuomarin kehittymistä, vai mitä mieltä olet itse tällä hetkellä? No, minusta se olisi hyvä suunta sitä viiä. Tavallaan näkisin, että voisin itsekin siihen antaa, mutta yhtä lailla harmittelen sitä, että ei vaan ole saanut ajoiksi niin kuin sitä viedä, koska ihmiset sen tekee sen kulttuuri, ja sitten sillä voi yksittäisetkin olla niin kuin rakentamassa sitä. Sinällään niin kuin varmaan se maaperä on sille ihan hyvä, ja ehkä kaipuutakin siihen suuntaan, että kokonaisuutena. Sillä on paljon ihmisiä, ketkä haluaa kehittyä tuomaroinnissa ja mennä sinä eteenpäin ja saada palautetta ja antaakin palautetta. Tämä varmaan maaperä on ihan hyvä sille. Olisi kyllä olemassa tällä hetkellä. Ja totta kai kyllä tuomaritoimintaa pitäisi minun mielestä ennen kaikkea mitata sillä kokonaistasolla, eikä sillä, että missä se absoluuttinen huippu menee. Että urheilupuolihan voi mennä niin, että sitä mitataan, että miten hyvä se, niin kuin se huipputaso on, mutta sitten taas tuo tuomaritoiminta, niin tavallaan se pitäisi kuitenkin ehkä lähestyä sen kokonaisuuden kannalta, että onko me pystytty miten tasalaatuisesti synnyttämään ja minkä verran meillä on vaikka ollut jotakin ongelmatilanteita ja miten niiden hoito on mennyt ja sitten, että onko niin kuin semmoisen kokonaisuuden kautta enemmän pitäisi tuomaritoimintaa kuitenkin minusta mitata. Ja sitten ne omat yksilöt voi siellä mennä kuitenkin niin kuin se oman ryhmän kanssa taas intoimosti sitä omaa polkua, mutta pitäisi kuitenkin niin kuin olla enemmän rakentavaa siihen kokonaisuuteen niin kuin rikkovaa. En mä sano, että kellään on rikkovaa, mutta tavallaan se kulttuuri paljon ohjaa sitä. Että... Kyllä. Itselle tuli vain niin kuin mieleen, että otit esille, että siellä saattaa tietynlaista kilpailuasetelmaa olla, niin toivottavasti se ei ole sitten sellaista, että puhutaan vähän niin kuin pahaa selän takana toisesta toiselle ja käytetään semmoisia niin kuin mekanismeja tässä, että toivottavasti ei siihen suuntaan ainakaan sitten mennä, että vaikka koettaisiin kilpailua ja muuta ja halutaan, niin kuin jokainen varmasti haluaa pelata tai tuomaroida niitä tärkeimpiä pelejä, mutta ei sitten vesitettäisi ainakaan erilaisia reittejä pitkin sitten toisten tuomareiden toimintaan. Ei se varmasti. En mä usko, että se sitä on, enkä sano, että niin kuin, se ei välttämättä näyttänyt, mutta mä oon joskus kysynyt sitä, että, niin kuin, että eihän ole niin, että se, kun tuomaristoltakin tavallaan se on hyvä, että joukkueet luottaa tuomaristoon ja sitä tavallaan seurata ja mitata, että miten luottaa. Niin, mutta että eihän ole niin, että sen luottamus hankitaan semmoisella tavalla, että se niin kuin, tavallaan vaikuttaa siihen peliinkin. Ja sitten kun tavoitteena on päästä pitkälle ja saada joukkueiden luottamus, niin että eihän vaan ole niin, että se ohjaa tavallaan väärin sitä tuomarointia. Just näin. Niin sen kannalta ehkä enemmänkin. En mä koe, että meillä semmoista niin kuin kuitenkaan, että arvosteltaisiin toisia tuomareita. Sen enempää on muuten kuin, että onhan meillä lajissa ylipäätään se, että jos jossain sattuu joku hässäkkä, niin se äkkiä saadaan kyllä tikun nokkaan ja siellä löydetään se, että miten tässä olisi pitänyt toimia. Osasta kai me ei itsekään pääse koskaan eroon, että kun joku yksittäinen sattuu, niin sitä katsotaan sen yksittäisen kautta eikä sen kokonaisuuden kautta. Semmoista kai se nyt on. Niin, kyllä. Sitten jotenkin ajattelen vielä silleen, että jos miettii jotakin muita, jos miettii vaikka jääkiekkoa, niin ennen vanhaa oli yksi päätuomari ja kaksi linjatuomaria ja sitten kun pelin intensiteetti kasvoi ja pelaajat tuli nopeammiksi ja vahvemmiksi, niin tuotiin toinen päätuomari sitten vielä, niin koetko, että näillä silmillä, mitä on tällä hetkellä käytössä, niin pystytään riittävän hyvin niin kuin tuomaroimaan ja myöskin niin kuin se, että pelaajat pääsee riittävän hyvin pelaamaan muuten, vai oletko koskaan miettinyt, että tarvittaisiin ehkä joku? Itselle tuli joskus mieleen, että tarvittaisiko esimerkiksi joku tuomari, joka katsoo pelkästään estämistilanteet on semmoisia, jotka herättää tosi paljon niin kuin keskustelua ja niistä tulee niin kuin klippejä someen ja muuten. Että koetko, että niin kuin näillä silmäpareilla, mitä tällä hetkellä kentällä on käytössä, niin pystytään
pystytään niin kuin arvioimaan ja tuomaroimaan niin kuin riittävän hyvin esimerkiksi nyt vaikka niin kuin estämistilanteet ja se kokonaisuus? No joo, minä kyllä koen, että siellä ihan riittävästi sitä silmäparaa ja sen arviointiin on, se varmaan vähän vaihtelee sitten, että saadaanko kaikkia aina kiinni, koska se tulee taas sitä kautta, että siellä on monta muuttujaa, jota pitää tavallaan pystyä yhtä aikaa tai lähekkään niin kuin havainnoimaan, että pitää olla selvä, että kuka katsoo minnekin ja minne katse kohdistuu ja mihin siitä siirretään niin kuin seuraava havainto ja tämmöinen, että se on sinällään ihan inhimillistä, että sinne tulee kyllä tilanteita, joita ei välttämättä saada kiinni, mutta en lähtisi sitä muuttamaan niinkään sen määrän, tuomariston määrän kautta, vaan että sitten vaan niin kuin sen ehkä sen koulutuksen ja kokemusten jakamisen kautta enemmänkin. Mutta jotakin, jos on miettinyt joskus, niin kyllä minusta niin kuin tavallaan se, että voisi vaikka jälkikäteenkin sanktioida joukkueita jostakin asioista, jotka on mennyt jo pelaajilta tai tuomaristolta niin kuin pelin aikana ohi, niin se ehkä on, mikä voisi olla, mitä voisi lisätä, jos se on toki ongelma. En tiedä, onko se ongelma, mutta se olisi niin kuin jälkikäteen nykyään niin videoilta aika helppoa huomata ja tuomita ehkä sitten joitakin asioita. Niin sitä varmaan voisi ehkä, jos parantaa. Kyllä. Itse siihen peliin liittyvä en näkisi, että siellä tarvitsisi niin kuin ehkä lisää päinvastoin vähentäminen. Joku se otin hiukassa juniorisarjossa, että minä voisin tältä yläkuulottamasta viheltää kaikki. Että avatkaa vaan mikrofoni, niin minä rupean viheltämään. Kyllä, kyllä. Joo. Yes. Otanpas viimeisenä aiheena vielä se, että koska niin kuin superpesistason tuomarointi on jäävuoren huippus tässä koko tuomarimaailmassa ja niin kuin tärkeää on saada lisää tuomareita ja ylipäätään niin kuin, että tuomarikoulutuksen taso on hyvä ja tuomareiden taso on hyvä ja meillä on paljon niin kuin massa, niin onko sulla antaa jotakin niin kuin vinkkejä vaikka niin kuin minun suuntaan liiton työntekijälle, että olisiko jotakin semmoisia hyviä konsteja, että miten me saataisiin niin kuin koko tätä tuomaripuolta kehitettyä enemmän, koska mä myönnän sen, että silloin kun mä aloitin vaikka 4-5 vuotta sitten liiton työntekijänä, niin sitähän ajatteli tosi voimakkaasti niin kuin sen harrastajan määrän ja pelaajien määrän, liikkarilaisten, pesiskoululaisten määrän niin kuin kasvun kautta, mutta sitten niin kuin jossakin vaiheessa havahdun, että hei, että mehän tarvitaan lisää tuomareita ja hyviä tuomareita, se, että lisää harrastajia niin tarvitsee lisää tuomareita, niin onko sulla tullut ajatuksia siihen, että miten me voitais niin kuin kokonaisvaltaisesti tätä koko tuomarikenttää niin kuin kehittää ja saada lisää tuomareita? No, pakko kyllä myöntää, että en kovin merkittävästi en ole tätä asiaa miettinyt, mutta äkkiseltä, jos tästä hattua kaivan sen verran, niin kyllä kai se vaan niin kuin organisoidun rakenteen sekin kaipaa yhtä lailla kuin seuratoiminta, niin pitää sitten olla jostakin löydettävissä henkilöitä, jotka ottaa asiaa vastatakseen ja sitten työskentelee sen parissa ja ehkä rakentaa sitten verkostoa ja jalkauttaa niitä, mistä lisää tuomareita. Sitä on joskus miettinyt, että kyllähän meillä on niin kuin tuomarikortti, jolla saa niin kuin vapaa pääsyjä otteluun, mutta voisiko sitä ehkä vielä vähän tehostaa, vaikka että olisi joku 5 tuomaroinnin passi, jolla sitten saa X määrän vapaa-ottelut tai koko kauden jonnekin omaan seuran peleihin, että kyllähän me niin kuin hyödyttäisiin siitä, että meillä olisi niin kuin aikuisia ihmisiä tuomaroimassa mukana niiden junioreiden pelejä niin merkittävästi, että se ehkä tukisi sitten niiden nuortenkin tuomareiden toimintaa ja se taas sitten ehkä parantaisi sitä, niin kuin sitä pelitapahtumaa ja ottelukokemusta sitten taas lapsille ja ne viihtyisi siinä paremmin, että joku tämmöinen ehkä 5 tai 10 tai 20 pelin tuomaripassi seuroihin käyttöön, että sillä sitten saa jotakin tiettyä. Tai tavallaan, että pyydettäisiin vaikka niin, että haluatko tehdä yhteiskuntatyötä, että tuu tuomaroimaan 5 peliä tämän kauden aikana ja tuet tällä tavalla. Että tavallaan sitä puolta tuotaisiin ehkä niin kuin aikuisillekin semmoisena sekä harrastuksena että mutta yhteiskuntavaikuttamistapana niin kuin ehkä jotenkin paremmin esille. Että monikin varmaan voisi tulla, jos oikealla tavalla osattaisiin kysyä. Mutta oikealla tavalla osataan kysyä, niin vaatii taas ehkä sitten sen, että siinä on se joku henkilö nimettynä silleen, sitä jalkautetaan, mutta varmaan se joku tuommoinen rakenne kuitenkin pohjana sitten. Joo.
Itse koen, niin kun, vaikka ne on niin kun älyttömästi ollut tuota tekemisissä, mutta niin kun itse koen, että ne rakenteet sinänsä, että meillä on mun mielestä niin kun tällä hetkellä siellä tuomarijohdossa, nuorisotuomarijohdossa, koulutuspuolella on niin kun tehty hyviä rekrytointia. Mun mielestä tavallaan niin kun ne rakenteet on niin kun tällä hetkellä niin kun olemassa, enkä niin kun kritisoi heitä, että heidän olisi pitänyt tehdä toisin, koska monesti niin kun he ovat tehneet mun mielestä niin kun tosi hyvää työtä. Mutta kyllähän se niin kuin yksittäinen pesäpalloseura on niin kuin tosi tärkeässä osassa niin kuin siinä, että miten saada uusia tuomareita ja niin poispäin. Seuran rakennettaminen nimenomaan niin kuin ajattelin. Joo, kyllä. Se olisi seuroissa ihan tiedostettu osa-alue, mihin niin kuin sitä seuran rakennettaminen ajattelinkin. Että siellä Joo, enkä sitä meinannutkaan, että olisit kritisoinut jotakin tahoa, mutta niin kuin halusin vain itsekin tuoda esiin sen, että niin kuin mun mielestä hyviä rekrytointeja tehty tuonne tuomaripuolelle liittotasolla, että seuran vastuu on niin kuin valtava iso. Ja sitten varmaan niin kuin just semmoisia, niin kuin monessa seurassa vaikka E- tai D-junioreista lähtien, niin kuin se on osa sitä harjoitusohjelmaa, sitten se tuomarikoulutus, ja sieltä sitten innokkaimmat hankkii sen tuomarikortin ja muuten, mutta siitä on samaa mieltä, että niin kuin taikuustuomareita tarvittaisiin vielä mun mielestä niin kuin lisää, koska sitten tulee monesti ne jotka tuomaroinnin, niin sitten niilläkin on hirveästi pelejä ja muuta menoa sitä kesäaikana, ja sitten saattaa olla vähän vaikeuksia organisoida sitä kokonaisuutta, että mistä löydetään riittävästi tuomareita, että sinne puolelle tarvittaisiin vielä lisää voimaa, ainakin monessa eri paikassa. No ehkä kun näin sanoo, niin voitaisiin me organisoida joku tai rakentaa joku malli, jossa me superpesissä, ykköspesissä, miksei Suomi-sarjan tason pelaajista aktiivisesti kysyttäisiin ja selvitettäisiin sieltä niin kuin sitä halukkuutta. Jossakin vaiheessa näytti, että mustakin pelaajista tulee ihan buumia, että tulee lajiin tuomareja, että kyllä se niin kuin ihan varten otettava polku on, niin että sieltä pelaajan puolelta siirrytään osittain tuomaroimaan ja ehkä kokonakin tuomaroimaan. Just näin. Mukava tapa jatkaa sitä lajissa olemista, tämä on kyllä ainakin itselle ollut. Että en näkisi, miksei se voisi olla monelle muullekin. Kyllä. Jes, meillä on reilu tunti takana haastattelua. Onko sulla joku nyt niin kuin tämän keskustelun pohjalta joku asia, jota haluat vielä kertoa tai mitä tuntuu, että haluat vielä lisätä tai muita ajatuksia tämän keskustelun tiimolta niin kuin herännyt vielä? No sitä me taittiin ennalta vähän jutella, että pitäisikö meidän sitä miettiä sitä sinä lukkarina, niin miten sinä niin kuin se lukkari ja sen syöttötomarin välinen tavallaan Jakobin paini ja se siinä niin erilaiset ajatusmaailmat, niin miten sinä niin kuin taas lukkarina olet, miten sinä näet tuon syöttötuomarin toiminnan ja sen tason, ja mikä minua kiinnostaa, niin sitten, että minkälainen vuorovaikutussuhde tuomarilta on sinun mielestä hyvä niin kuin tuohon lukkariin? Aika vaikea kysymys, että mä nyt on, niin kuin tämän haastattelun aikana niin kuin mä arvostan semmoisia syöttötuomareita, mä arvostan semmoisia pelaajia, jotka asettaa itsensä alttiiksi pelille, asettaa itsensä alttiiksi sille, että tulee niin kuin virheitä, että ehkä mä koen sitä, että niin kuin hyvä tuomari on semmoinen, joka niin kuin mahdollistaa sen pelin ja niin kuin asettaa niin kuin itsensä alttiiksi vähän just sille, niin kuin, sille tasolle, että sitten sieltä silloin tällöin saattaa tulla niin kuin oikea tuomio tai väärä tuomio, mutta niin kuin ei ehkä niin kuin siihen suuntaan, että vaikka nyt tämä syötön korkeus, että hilataan se syötön korkeus sitten niin korkealle, että se on niin kuin mahdollisimman helppo tuomita, että sitten saadaan hyvät palautteet ja muuten, ja sitten niin kuin joukkue kiittelee siitä, että kun linja oli tämä ja se pysyy samana, että ehkä niin kuin semmoinen tullut mieleen, ja sitten toi vuorovaikutus, mä niin kuin myönnän sen, että silloin kun niin kuin superpesistasolla lukkaroin, niin mä vähän luulen, että ne ennakkokäsityksetkin tietystä tuomarista vaikutti siihen, miten mä koin sitä vuorovaikutusta, että jos mulla oli vaikka huonoja kokemuksia jostakin
tuomarista, tai miten minä olin kokenut, ne oli saattanut olla ihan hyviä tuomioita ja oli tuomaroinut hyvin, mutta jos mä olin kokenut vaikka silleen, että mä en ole tämän syöttötuomarin kanssa, ei ole synkannut hyvin, niin se on saattanut niin kuin jo vaikuttaa siihen, että kun se näyttää ensimmäistä kertaa pelissä väärin matala, niin miten mä niin kuin en mä nyt koskaan ruvennut niin kuin kiroilemaan tai niin kuin henkilökohtaisuuksiin menemään, mutta niin kuin se vaikutti ehkä siihen minunkin pelaamiseen sitten se ja siihen vuorovaikutuksen laatuun sitten ne ennakkokäsitykset. Siinä mä myönnän, että se oli varmaan niin kuin semmoinen virhe, varmaan niin kuin inhimillinen juttu, mutta en edes antanut mahdollisuutta sille tuomarille ikään kuin tehdä niitä tuomioita ja niin kuin siihen, että niin kuin mulla olisi ollut hyvä vuorovaikutus sen tuomarin kanssa. Minkälainen hyvä olisi sinun mielestä? Onko se hyvä, että sinne minkälainen sävy olisi sinusta niin kuin optimi siihen? Että jos jotakin on vaikka väärä, niin tykkäätkö sinä siitä, että se kerrotaan heti? Tai jos jotakin, joku tuomio on annettu ja sitten seuraavassa haluttaisiin ehkä muuttaa sitä, että huomaatte, että se on väärä, niin olisiko sinusta hyvä, että se kerrotaan, että nyt tuo menikin väärin ja minä muutan tätä? Minkälainen se on sinusta se hyvä tapa tuomaroida syöttöä? Niin siis, tuossa niin kuin sanoit tämän keskustelun aikana, että koskaan ei ole liian myöhäistä tehdä niin kuin oikeita tuomioita, että kyllä mä niin kuin ihan koin sen hyvänä tapana, että jos mä syötin vaikka sen 1,30-senttisen syötön ja se tuomittiin väärin matalaksi, että käydä se läpi vaikka sitten siinä vaiheessa, kun mä tuun sisävuoroja sinne kaarelle, niin käydä se tuomarin kanssa läpi, että mä koin sen nyt tälleen, että tämä oli liian korkea syötö, ja jos se niin kuin myöntää niin kuin siinä vaiheessa sen, että niin se kyllä olikin, että sori, että mä tein niin kuin mielestäni virheen tässä, niin ei se mun mielestä ole mikään katastrofi sitten ikään kuin pelin aikanakin muuttaa niitä, se, että jos tietty syöttö on tuomittu vääräksi jossakin vaiheessa peliä, niin kuin muuttaa siinä peliaikana niin kuin se, että se sama syöttö saattaisikin niin kuin kelvata, kunhan se on käyty selvästi niin kuin vuorovaikutuksellisesti ja mahdollisesti vaikka se, että se vastustajapuolenkin lukkari ja pelijohto ehkä tietää sen. En tiedä, se on vähän kaksipiippunen juttu. Koska noita tulee jonkun verran, lukkari pääsee, joskus käy ihan virheitä ja sitten joskus lukkari pääsee yllättämään. Tavallaan, että sinä et niin kuin näe kaikkea, koska siinähän on, en tiedä, oletko miettinyt koskaan, mutta syöttötuomarilla on aika paljon sitä havainnoita, vaan siinä suht lyhyessä ajassa, ja sitten pitäisi vielä niin kuin se oma liikkuminen ja sitten se lyöjän havainnointi siihen samaan, niin kyllä sinne joskus niin kuin väistämättä tulee syöttöjä, joita tavallaan ei niin kuin saa kerralla tunnittua. Niin, kyllä. Mutta koet hyvänä sen, että siitä tullaan, se sanottaan, kerrotaan ja sitten vaikka matsinkin aikana muutetaan. No, mieluummin niin päin kuin se, että jatkuvasti, niin kuin taas monta kertaa puhunut tästä syötön korkeudesta, että mieluummin niin päin kuin se, että sitten se linja hilataan niin kuin älyttömän korkeaksi ja sitten sen mukaan pitää pelata niin kuin se koko peli. Että kyllähän lukkarille on niin kuin tärkeää, mun mielestä niin kuin lukkarille on tärkeää niin kuin tietää, kuitenkin sitten jossakin vaiheessa, mieluummin peli alkuvaiheessa sitten se, että mikä syöttö niin kuin kelpoa ja mikä syöttö ei, ja se antaa niin kuin lukkarille myöskin niin kuin raamit sitten vähän niin kuin rikkoa sitä ja pelata sitä kaarta ja syöttötuomarikin vastaan ja olla sillä harmaalla alueella, että ehkä tälle. Tietysti aika vaikea kysymys, mutta ehkä tälleen niin kuin äkkiseltä ajattelen tuosta. En tiedä, vastasinko sun kysymykseen sillä tavalla, mitä niin kuin kysymyksen asettelulla haet. Joo, eikö mielenkiintoinen kuulla vaan, että miten kukakin näkee, koska tuossakin on varmaan eroja. Jotkut kaipaa johdonmukaisuutta ja jotkut kaipaa taas sitten sitä oikeudenmukaisuutta. Ja näiden välillähän sitä vähän niin kuin puntaroja aina. Syöttärinä voi olla tosi hankala joskus kesken pelin tavallaan vaikka tunnustaa sen, että sinä olet ollut väärässä, koska sitten sun pitää vielä painia sen kanssa, että saatko sinä muutettua sen linjan niin hyvin, että se tavallaan kestää vai sitten, että se siihen, että sinä lähdet jotakin hyvittämään, tai koska sitäkin hän näkee, että tuomarit tavallaan jonkun asian seurauksena toimiikin taas niin kuin vastaavasti. Kyllä, kyllä. Hei, saanko toisen vielä kysyä? Että ilman muuta. Jos koko pelin on mennyt tavallaan vaikka joku teknisesti väärä syöttö läpi, mutta kaari ei vaikka ei sattunut olemaan vaikka väärä poismerkkiä tai merkkiä poissa ollenkaan, ja sitä ei ole huuettu
Niin että miten sinä ajattelet sitten siitä, että kun se siinä selvässä pelin tilanteessa toisen jakson neljännessä vuorossa huuettaan se, se väärä, oli se sitten siihen tarkoitettu väärä huuto tai ei, niin että kuuluuko se tuomita niin kuin se syöttö nähdä vai ei, kun joukkue on sen kuitenkin hyväksynyt siinä pelin aikana tietyllä tavalla. Nyt on kyllä niin vaikea kysymys, että jos mä tässä nyt jonkun vastauksen annan, niin mä voin minuutin päästä olla niin kuin eri mieltä. Ja taas me tullaan varmaan siihen sääntökirja versus pelin henki kautta pelin mahdollistaminen. Ei jäätä sinua nurkkaan, mutta minä itse ehkä sanon, niin kuin että sinne tulee tuokin puoli mukaan siihen asiaan, mutta tuosta sanoisin itse mielipiteenä sen, että jos se syöttö on väärin, se pitää tuomita vääräksi, koska tavallaan se peli on kuitenkin sitten jatkumolla myös niin kuin seuraaviinkin peleihin ja siihen, että jos se siinä pelissä olet sen antanut mennä läpi, niin eihän sulla ole mitään edellytyksiä, tai niin kuin sulla on huonommat edellytykset seuraavassa pelissä tuomita sitten se samalla perusteella niin kuin vääräksi, että tavallaan ehkä se kannattaa tuossa sitten tuomita se vääräksi, vaikka se joukkue ei olisi tavallaan hyväksynyt, mutta joskus saa kritiikkiä vaikka siitä, että mitä sinä neljännessä toisella jaksolla enää tuommoista, että sehän koko peli pelattu jo tuolla syötöllä. No sitten mä asetan, kun nyt kun kysyt kaksi haastavaa kysymystä multa, niin minäkin kysyn nyt sulta silleen, ja taas mennään niin kuin sääntökirja versus pelihenki. Ensimmäinen jakso päättynyt vaikka 2-2, toinen jakso tilanteessa 2-2 ja viimeisen tasoittava 0-3 tai ajolähtö lukkarilla väärä alla, ja sitten se syöttää rajamailla olevan harmalla alueella olevan syötön, niin mä oon niin kuin miettinyt sitä, että se on aika inhimillistä tuomarille se, että se tuomitsee sen peli niin kuin sen syötön niin kuin oikeaksi, kuin se, että se niin kuin päättää sen pelin omalla tuomiolla ja saa niin kuin ne kaverit sitten siltä kaarelta, mitä mieltä olet itse, että onko pelin henki tavalla, koska niin kuin jääkiekossakin esimerkiksi, niin tämä voi olla mielikuva, mutta tuntuu, että vaikka pelin viimeisellä minuutilla tasatilanteessa tai jatkoajalla niitä rangaistuksia ei anneta niin paljon kuin siinä varsinaisella peliajalla tai niin kuin ennen sitä, tai sitten jalkapallossa se, että jos rankkarialueella teet rikkeen, niin se rike pitää olla, se pelin henki on ehkä semmoinen, että se rike pitää olla vähän isompi kuin vaikka keskialueella, niin mitäs mieltä olet tämmöisestä kysymyksestä, tai uskallatko vastata tämmöiseen kysymykseen? No nämä on niitä kaikkein tavallaan ehkä haastavimpia hetkiä sitten niin kuin siihen, että miten sitä, menisin siihen, että miten sitä peliä ja tuomarointia ajattelee. Virallinen vastaus olisi se, että jos sen sääntöjen mukaan on väärä, niin se pitää tuomita väärin. Mutta silti niin kuin tuo, mitä keskustelua tässä on käyty, niin minusta kuitenkin vaikuttaa ehkä siihen, miltä osin se sitten olisi harmaa, niin sekin varmaan merkkaa, että jos se on siinä korkeudessa, niin se nyt on kuitenkin silmämääräistä arviota. Sinua on suht helppo olla vahvasti jotakin mieltä, että se on joko oikein tai väärin. Sinä voit perustellusti olla sitä mieltä. Ennäköisesti on jo aika paljon syöttiä taustalla. Sitten jos on jossakin teknisessä asiassa, niin vaikuttaa se sen pelin historia tai se aikaisempi historia ehkä vähän enemmän, että mikä siinä on sitten. Mutta näissä tavallaan tulee se ihan se tuomaronin suola, ja sitten minä sanoisin, että ei meillä ole välttämättä aina oikeaa tai väärää, mutta sitten meidän pitää vaan luottaa siihen, että se tuomaristo tekee parhaan kykyisen ja näkemyksen mukaan niin kuin se oikeudenmukaisen tuomion siihen. Kyllä. Että se on taas sitten vielä sitä osaa sitä tuomarointia, että sitten niin kuin siinä jätetään osa sillekin tuomaristolle harkittavaksi. Kyllä. Mielenkiintoista homma, milloin me Perttu nähdään tuomaroimassa? Ai minä tuomaroimassa? Enpä tiedä. En ole itse asiassa montaa peliä elämäni aikana tuomaroinut, että pitäisi varmaan niin kuin tuomaroida, niin pystyisi vielä. Kyllä mä arvostan tuomareita, ei se siitä olekin niin kuin piruarvokasta työtä, ja ymmärrän sen, että se ei ole niin kuin helppoa ja se ei ole aina kiitollista hommaa, ja niin kuin miettinyt sitäkin kautta, että pelaajanahan sitä tykkäsi siitä, että pelaajahan
urheilijahan on sen verran narsisti, että se tykkää yleensä siitä, että se saa huomiota, se saa palkintoja, se saa jossakin foorumeilla ja somessa niin kuin tosi paljon hyvää palautetta, mutta se on vaan silleen, että tuomarit ei välttämättä sitä kiitosta ja niin kuin älyttömän hyvää palautetta ja gloriaa saa niin paljon kuin ne pelaajat, että sitten tuomarit valitettavasti niin kuin muistetaan usein niistä mahdollisista virheistään, mitä he ovat niin kuin peliaikana tehneet. Että en tiedä sitten, että onko koskaan valmis sitten sille että tuota on, altistan itseni hirveelle arvosteluryöpylle. Siihen. Siis sehän voi olla ihan niin kuin mukava osa sitä asiaa, että ehkä se pitää osata suhteuttaa, että se on sitten niin kuin siinä pelissä liittyvä arvostelu, että se ei sen raaempaa ole, mutta tavallaan siinä on mahdollisuus, niin kuin itse ainakin näen, että siinä on niin kuin mahdollisuus oppiakin jotakin ja tavallaan kokea tunteita ja vähän paineensietoa ja sitten saa kentä ekstraa siihen, että ainakin itsellä on siitä hyvä tilanne tällä hetkellä, että odottaa aina, että pelejä koittaa ja se tavallaan se koko päivä, niin se on mukava odotella, että illalla on peliä. Sen saadaan ihan niin kuin positiivisiin kierteeksi, vaikka se mua ehkä ennalta pelottaisi, että kuinka siinä käy. Niin, kyllä. Jees, mutta en tiedä uskallanko mä enää kysyä sulta tai uskallatko sinä kysyä, ettei mä jätä toisiamme nyt liian nurkkaan tässä. Pitääkö puolikorkeassa olla asento? Tai tolpas? Ei. Mitä säännöt sanoo? No säännöt sanoo, että jokaisessa syötössä pitää olla alkuasento. Missä menee puolikorkkeen raja? Mä en osaa itse asiassa niin kuin metri- tai senttimääräistä. Mä erotan tässä nyt sitten semmoisen, vaikka, että on takatilanne päällä, ajolähtö päällä, lukkari antaa semmoisen niin kuin puolikorkeen, niin kuin asennottoman puolikorkean. Mun mielestä se on taas eri asia kuin se, että sulla on nollatilanne päällä, sä meet rauhassa vaikka niin kuin kyykkyyn ja niin kuin annat sille lyöjälle sen mahdollisuuden havainnoida se syöttö, niin mun mielestä siinäkin niin kuin on kaksi eri asiaa. Että käyttötarkoituskin ratkaisi. Niin. Ja taas sä ajoit nurkkaan, että kun pitää olla säännöt ja sä et tee mukaan mitään tuomita, niin sitten mä sanonkin ihan eri tavalla näistä. Niin, Oot sä kyllä velemmä. No ei, mutta näinhän se sipuli avautuu sitä vähän kuori, että tavallaan niin. On niin kuin mä ymmärrän tuon, ja me itse asiassa lähettiinkin ehkä itsekin vähän tuomarointiin tosi niin kuin tavallaan, että tosi niin kuin silleen sääntökirjassa, ja totta kai ne pitää vieläkin jossakin määrin mennä, mutta sitten se minusta menee vielä niin kuin jopa taidossa korkeammalle tasolle se sitten, että sitten vielä niin kuin pyritään niin kuin löytämään siitä semmoista optimaalista sille pelille, ja sitten niin kuin vielä niihin tilanteisiin. Että. Kyllä. Just näin. Mut hei, kiitoksia Immo älyttömän paljon ja kiva kun haastoit myös, että se ei ollut nyt tämmöstä, että minä kysyin ja sinä vastasit ja muuten, vaan kiva kun haastoit myöskin omilla kysymyksillä, jotka toi oman suolansa tähän keskusteluun mukaan, että kiitoksia paljon ja kaikkea hyvää kesänjatkoa, hyvät juhannukset ja hyviä pelejä. No niin, kiitos samoin. Pidetään tätä alkuna eikä loppuna, niin tämä oli mukava sessio. Just näin. Hyvä. Kiitoksia. Yes.